haastattelua. Nyt laitetaan sen kuntoon. Olisiko tää hyvä? Elli! No, Onks tää mekko hyvä? odota mä tulen. Sulla kestää niin kauan. No niin, onks tää mekko hyvä? No on se hyvä. Mun niskat on niin jumissa. Te näytätte hyvin kauniilta. Mitäs tykkäät itse? No ihan No niin, ja nyt katsotaan, Onko sulla taas joku haastattelu täällä käynnissä? Anteeksi, mutta muuten se tulla häiritsemään tänne. Tämä on live. No, mut mä oon kuitenkin ton sisko. No siltikin sinun siskasi haluaa nyt jatkaa tätä haastattelua, koska... Ei haluu. Mä kerron äitille. Iskä ja äiti on sanonut, että se ei saisi olla TV:ssä. Mä oikeesti kerron äitille. Ja iskälle varsinkin. Sä saat 15 euroa. Enemmän. 25. Enemmän. 52. Enemmän. 100. Okei. Anna sen tänne. Siinä. No niin, nyt me voidaan vihdoinkin aloittaa tämä haastattelu. No niin, ja nyt ei pitäisi tulla enää lisää häiriöitä, joten kamera käy! Kerropas meille, miten olit niin kuuluisa niin vähässä ajassa? Ihan taju... Mitä teet? Kuuntelen cha-cha-chata. Mulla on nyt haastattelu menossa, laita se hiljemmalle. Ei oo sun koti. Sorry. Mä maksan sulle 100 Miljoona. No selvä, mut lupaat sit, maksan sulle 1 miljoonan, jos annat sen jutun, missä sä kuuntelet sen musiikkia, niin mulle. Niin. Ei. Mä laitan hiljemmalle. Laita hiljemmalle sitten! No niin, tää saa nyt sit kelvata. Mitä sä oikein teet? Sä kuulet kyllä! Sä kuulet kyllä mua! No valitettavasti en kuullut. Ihan oikeesti. Oikeesti. Heippa, laitan hiljaisen mulle. Selvä. Hei, mitä sä teet? Mitä minä? Mitä sä kuuntelet? Cha-cha-cha. Arvaa, mitä toi tarkoittaa. Disco! Jee! Kun et enää pysy tuolissa, niin wow! Jee! Hei ihan oikeesti, ei tarvitse koko ajan pitää noita haastatteluja. Ei muuta sen ulkona yhtään. Mitä toi on? Apua! Mitä toi on? Jee, tää on ihan parasta! Mitä tää oikein on? Lopettakaa heti! Koko talo tärisee! Onko peliä? On! Et ole aina koko tässä talossa asu, joten laita hiljemmalle ja piste! Te pilasitte mun haastattelun! Ja sun ei aina tarvitse pitää niitä haastatteluita.
Mut silti, ihan oikeesti nyt lopetatte. Nyt me tehdään silleen, että te menette omaan huoneeseen ja sä jäät siihen. Noniin, byö. Ja otetaan tää sun kello tästä. Nyt. Vien sä toi kello, niin mä voin viedä yhdet kaparat. Ja vien tän pyöttäneen tyypin kanssa sinne haastattelupaikalle. No niin, heippa!